Niin suvalsi Jussi tuota Hongkongia. Luonto on pukeutunut parhaimpiinsa, niin kuin tässä vähän itse kukin on mahdollisuuksien mukaan yrittänyt. Ilmassa on selvää talven tuntua. Ei tunnu tuulessa turnipsipellon täyteläinen tuoksu. Kylän raitilla kiertää huumaava lehahdus Nitroellin aurekolopnista. Muraatti on alkanut kiertää myötäpäivää ympäri Amalia Rämppänäisen luhtia. Tähdet syttyvät kiilumaan. Lyhyesti sanottuna kaikki asiaan kuuluvat tekijät ovat valmiina, kun Simonkylän joulusirkus saapuu piristämään museotien elämää. Tervetuloa, hyvä yleisö, taas kerran tänne tuttujen sirkustaiteilijoiden pariin. Niin, todellakin. Sydämellisesti tervetuloa. Ohjelma alkaa. Ensimmäiseksi meille esittävät taitojaan Marttilanlahden viikingit. Marttilanlahden viikingit. Thank you.
Oh,
aikakorttia, jotka sekoitan huolellisesti. Nyt tarvitsen temppuni avustajan yleisön joukosta. Jos te, rouva siellä viidennessä penkkirivissä, jolla on sininen takki, tulette vetämään pakastani yhden kortin. Ole hyvä ja vedä pakastani yksi kortti, mutta älkää näyttäkö sitä minulle. Voit mennä paikallisi. Sekoitan kortit vielä huolellisesti ja laitan hakkuun. Nyt voit kertoa, minkä kortin vedit pakastani. Herta kuningas. Siis herta kuningas. Tässä minulla on pakkat aivan tavallisia pelikortteja, jotka ovat teille kaikille tuttuja. Yksi kortti kuitenkin näkyy kääntyneen väärinpäin. Thank you.
mullistus, ellistys ja pyllistys. Lipun nosto ja molemmin käsin survaisu. Kummia palkintoina tuli voittajalle kaksi piippuinen haulikko, matkaradio ja separaattori. Toiselle sonni vasikka, sateenvarjo ja luokkivaljaat. Kolmannelle laatikko kamera, pyykkikorillinen puolukoita ja 3 tusinaa heinäseipäitä. Lisäksi voittaja sai harottaville putreille apilan kukka seppeleen. Kuten jo mainitsinkin, olen minä kuuluisa vanhojen tavaroiden keräilijä. Tässä edessäni minulla on laatikko, jonka sisältöä aion teille nyt esitellä. Täällä minulla on esimerkiksi saapas. Tämä saapas vedettiin kuningas Kaarle 12 jalasta silloin, kun hän haavoittui toiseen jalkaansa Kultavan taistelussa vuonna 1709. Täällä on myös se hius, juuri se hius, jonka varassa Napoleonin henki oli Waterloon taistelussa vuonna 1815. Katsokaapa, tällä kynällä allekirjoitettiin vuonna 1919 Versailles'n rauhansopimus ensimmäisen maailmansodan päätyttyä. Siinä näkyvät vielä allekirjoittajien sormenjäljet. Tässä pullossa on savua. Savua, jota onnistuttiin pelastamaan Rooman palosta vuonna 1964. Tämä vanha kirja on Hammurabin lakikokoelma vuodelta 2000 ennen Kristusta. Täällä on avain. Tämä on Pariisin Bastillin vankilan avain. Tämä rautalangan pätkä on kotoisin Väinämöisen ensimmäisestä kanteleesta. Tässä on viime talvista lunta. Tässä on Sinikosken ainoan krokotiilin kyyneleitä. Ja tässä tulitikkulaatikossa on vaarallinen koloraatokuoriainen, jota ei millään ehdolla saa laskea irti. Nyt minä taitankin tästä jo lähteä. Olen nimittäin voittanut rapakymppimatkan. Thank you.
Sirkuksemme kansainvälisin tähti tulee Kiinasta. Kuuluisan muurin rakentaja Xin Zhang Zhongin kaksoissisar kotimaassaan suuren suosion saavuttanut lautasten pyörittäjä. Hyvä yleisö! Bing bong bong!
soimaan lintuja, sieniä, kolinkoreita sekä kulkutautia. Imitaattori Akseli Mätivaara. Thank you.
Ostaa sinut ja
Kiitoksia, hyvä yleisö. Olemme varautuneet tuolla kahvilan puolella kahvitukseen. Kun katsoo tätä väkimäärää, niin ette pahastu, jos sitten jostain kohti tarjoiltava loppuu kesken. Kiitoksia, että olette vaivautuneet.